Morjesta, morjesta täältä koronasairastuvalta. Tuossa HP Pajamies laittoi tsemppiviestiä ja toivoi, että tekisin videoa täältä sairastuvalta. No, laitoin viestiä kyllä takaisin, että ei jaksa, on niin köpsä olo koronan kourissa tässä. Mutta tehdään nyt kuitenkin. Täällä on, en mä halua karkkia, teidän yhtään mieleen. Täällä on nää kaksi, näyttää tosi kipeiltä olevan nää, niinku virtaa riittää ihan rajattomasti, vaikka on positiivinen koronanäyte annettu. Ja meidän koirulikin on ihan kipeänä varmaan rakkaudesta, kun sillä ei ruoka on maistunut pariin päivään. Tuossa on naapurissa kaksi koiraa kiimassa. Juoksut siellä menossa, niin ei maistu ruoka. Itelle maistuu ruoka vielä. Mut hajuaisti on muuten itse asiassa mennyt. Tuossa aamulla haistoon kissan ruokaa ja koiran ruokaa, niin ei ne haisu yhtään millekään. Ruoka nyt sentään vielä vähän maistuu jollekin. Mitähän muuta tässä nyt on? Tosiaan eilen tuli tänään on siis sunnuntai, perjantaina. Perjantainaks me käytiin siellä testissä? Joo. Koko perhe paitsi toinen vanhempi tyttö ei käynyt perjantaina testissä, kun hänellä oli jo positiivinen tulos, mutta muut käytiin sitten perjantaina testissä. Minä sain positiivisen tuloksen eilen lauantaina ja toi tyyppi tossa sai kans eilen lauantaina positiivisen tuloksen. Vaimo on vielä, että hän ei ole nyt saanut positiivista, mutta sitä odotellessa. Eilen oli olo vielä ihan niinku ok, jakson vähän touhuilla. Itse asiassa yhtä tai ehkä jopa kahtakin videoa vähän kuvailin tossa. Ne tulee ehkä jossain vaiheessa, kun ihan jaksaa laittaa niitä tuubiin. Ja nyt ei kyllä ajatus juokse yhtään. Niin niistä oireista. Tänään on ollut köpsemmät oireet kuin eilen. Aamulla kun nousin sängystä ylös, niin tuntui, että tässähän on tosi hyvä olo ja muuta, että jaksaa ihan hyvin touhuta, ei väsyttänyt yhtään muuta. Mutta sitten kun nousin sängystä, niin ihan kauhea. Pää on täynnä räkää ja päähän koskee. Ja yleinen väsymys. Kuumetta oli aamulla 37,2. Ja se nyt pitkin päivää mittailu. 36,9. Näyttää tällä hetkellä. Ja semmoinen yleinen lötköys, väsymysolo. Tää sohva on ollut kyllä voittajapaikka tänään. Eipähän tässä ole missään. Mun aamupala ja lounas syötiin tossa just äsken, mutta elokuvaa katsottu tuolta. Mutta semmosia kuulumisia nyt täältä. Koittakahan pysyä terveinä siellä. Kaikki ei tää kivaa on, vaikka 3 rokotetta on nyt takana. Niin en tiedä suojaako ne nyt vai ei. Jospahan niistä nyt sen verran suojaa olisi, että tää menisi tälleen ns. Helpolla. Mies flunssana. Pohjilta. Tää kaverikin sai vissiin äsken vähän syöty. Ei. Jes, no täältä tähän.